everybody was nice, the party was bumping. E-I-O. And everybody having a ball. E-I-O. Until the fellas start the name calling. E-I-O. And the girls respond to the call. I have a pool with shout out. Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Nuori bassisteja oli siis vielä vasta ihan alkuasteilla, eli on just kisaiän ylittänyt koira. Ja Katja taito näyttää seuraamista, eli koira pitää hyvää ohjaajaa, siis kontaktia ohjaajaa, ja se pitää palkata oikein. Noin koira lähtee lujaa ja se palkataan siitä heti tästä nopeasta lähdöstä ja nojasta muuta semmoisen puukapulan mahdollisimman nopeasti. Ja noin palkataan koira oikeaan aikaan, eli saadaan sitten koiralle hyvä mieli, se on oikein. Ja koirathan lähtee aina perusasennosta, eli kun koira istuu ohjaajan vasemmalla puolella, se on se perusasento, ja koirat seuraa tuossa ohjaajan vasemmalla puolella. Mahdollisimman tiiviisti ja tosiaan tuota kontaktia pitää. Ja seuraamisiin kuuluu pysähdykset, hitaat kävelyt, juoksut ja käännykset. Ja liikkeenohjaajat tietenkin aina käskyttää koiria tekemään hänen pillinsä mukaan, että siellä ei soolo ole miten tahansa. No, nyt kuitenkin jaksat taas. Noin häiriköi. Jenia koittaa kovasti noilla leluilla ja noutokapuloilla häiritä ja juoksentelee ympäriinsä tuossa, mutta koiran pitää kontakti ohjaajaan koko ajan, että oli häiriötä mitä tahansa, ihan mitä tahansa. Et kisoissa kumminkin voi sattua vaikka mitä, no ei nyt varmasti tuommoista, mutta kumminkin, että harjoitellaan mahdollisimman eri laita, että tulee se varmuus siihen seuraamiseen. Muuta tapulla luotetaan, ei se saa sitä kontaktia pois. Sitten vielä makupalapussi, jossa on makupaloja, sen tykkää makupaloista hirveästi. Annabella koittaa kovasti sitä houkutella, että kato, hei, täällä on, otapas käteen. Kokeiles niin. Jo ei, se ei saa mitenkään. Tässä Jenin kontaktia pois, hyvä. Ja koiran täytyy siis pysähtyä siihen asentoon, mihin koira käsketään. Isä ei halua tuomaan Lähdetään vielä kuitenkin liikkeelle, mä soitan Maria. No, se oli siinä. Maahan ja sitten jätetään tuohon paikalleen. Ohjaajat siirtyy sitten jonkun matkan päähän tuonne ohjaamaan koiria. Eli käsimerkein ja suullisesti käsketään koira istumaan, seisomaan tai makaamaan. Ja koiran täytyy siis totella kaukaakin käskettynä. Noin.
Ja koirien täytyy siis totella nopeasta vauhdista nopeasti maahan tai seisomaan. Pari liikkeellä. Eli koirat lähetetään ensin merkille, jossa ne pysäytetään seisomaan ja sitten sen jälkeen tuonne ruutuun, jossa ne menee sitten maahan. Ja koirien tosiaan täytyy tässäkin työskennellä itsenäisesti ohjaajasta poispäin. Ja todella sitten pysähtyä, kun ohjaaja käskee ja mennä seisomaan tai maahan. Sitten koirat kutsutaan luokse ja ne seuraa tuossa sivulla vähän aikaa. Noin. Se oli siinä. Noin. Koirat lähetettiin merkille ja sieltä sitten noutamaan vasen kavulla molemmat. Noin. Hienosti. Kengulla pois arvon selkään. Ja oma menee sitten tohon noin. Eli se on tuossa. Niin kato, senin täytyy sitten osata etsiä. Katsotaan löytääkseni. Tämä oli hyvä. Kyllä se vaan osaa koira.